Morjesta taas. Tässä ajattelin vähän noita sähköjä ruveta tekemään ja ensimmäisenä tekisi mieli saada nuo uudet ja hienot mittarit tuohon niin kuin näkyville, että voisi lähteä sitten niille johtoja kattelemaan reititystä sun muuta, niin katsottahan minkälainen mittaripaneeli me saadaan aikaiseksi. Eli tuossa on niin kuin tuo Joutran alkuperäinen mittaripaikka ollut, niin ajattelin nyt sitä niin kuin hyödyntää tässä. Teen aluksi ainakin nyt vanerista alapuolelle tulevan vähän isomman kuin tuon reijän, ja sitten siihen sijoitan sitten sen digitaalisen mittarin ja polttoinen mittarin ja virta-avain ja öljynpaine ja laturin valo esimerkiksi. Ja sitten mulla on semmoinen Piltemasta ostettu valopaneeli tavallaan, mihin saapii sitten mitä haluaa vaikka tavallaan pyyhkimiä tai lisää työvaloja tai muuta, niin ne niin kuin tuohon nyt hahmotella ensimmäisenä. Niin ajattelin tosiaan, että tekis vaneerista nyt alakkuun. Me kokeillaan tuolla laaserilla polttaa sen vaneerin ja siihen ne reijät valmiiksi, niin katsotaan miltä se tuntuu ja jos on hyvä, niin siirtää sitten metallin tai muovisen siitä. Tämä lähdetään suunnittelemaan. Tehdään vanha kunnon käsipiirros tähän alakkuun. Jos tuosta nyt lähdetään. Voisi tietysti piirtää mittakaavaa tähän ruuttuun, tai niinku niin, mittakaavan. Mikä on mittakaava, sitä en tiedä. Tuo on niinku 11,5 senttiä. Ja tämä on... Oliko tää 1,8? No just 30, se ei ihan mahu. Jos sinä olisi miten tuo nyt saisi järkevästi, että se leppo muuttanut. Tätä sille, että yksi ruutu on 2 senttiä. Silloin se helpottava. Myös 1,5 ruuttua. Ja tämmönen on tää alkupiirustus. Kokeillaan nyt siirtää se tuonne tietokoneelle. No niin, nyt on saatu kuvaa tehty. Piti tehdä kamera kiinni, kun niin kankke tämän ohjelman kanssa, niin meni vähän mietiskellessä, mutta siinä on nyt tuossa virtalukko. Tuossa on polttoinen mittari. Tässä on tämä haalempi viiva, niin se on niinku tämän valopaneelin ulkomitat. Ja kun tämä tarvii vaan tuommoisen niinku reijän tuohon keskelle, niin se on niinku tuossa. Ja sitten tuossa vasemmalla niin on tämä mittaripaketti. Eli siinäkin on tuo tummempi keskellä oleva reikä on se leikkuureikä, ja tuo ulompi on sitten se lopullinen. Voisi nyt tämmöistä kokeilla tuohon ihan ekana vanerista. Täällä on sitten niinku niille varoitusvaloille, niin tuolla on esimerkiksi parille paikka, jos haluaa sen öljypaine ja laturin niinku muuallekin kuin tuohon mittariin. Tai jotakin muita katkaisijoita tai muita, mitä siihen nyt keksikä. Tuossa tietysti voisi vähän siirtää enemmän oikealle. Niin tähänkin jäis vielä vähän pelivaraa sitten, tai lisää mahdollisuuksia, mutta sitä voisi itse asiassa vähän ottaa. Tehdään tuolla tavalla. Nyt siinä niin kuin on tämä isompi ympyrä, niin kuin tuo tämän avainpaketin niin kuin tämän takaosa tarvitseva tila. Nyt sitä ei niin kuin liian ahtale, yritä sitä laittaa. Mutta voisi vähän ottaa tuonne, niin siihen jäisi tuohon tosissaan sitten semmonen tila.
Jees, eli tää nyt täällä niinku valittaan mihin tasolle nämä on piirretty. Eli nämä on nyt tuolla CC00 tasolla. Niin tällä salatella laserilla nyt niinku tehty viivana tai täyttö, että se täyttäisi kaiken sisältä tai offset villiä. Ja nyt mitähän vaneeri siihen nyt laittaisi? Tuossa voisi olla aika hyvä. Tai varmaan nää uskotaan 3-4 millinen. Niin veikkasin, että ehkä kolme läpileikkausta riittäisi, mutta valitettavasti varmuuden vuoksi 4. Noppeutta puutetaan sitten 500. Teho on maksimi, eli silloin se niinku leikkaa, ja tuolta tuo ilma päälle, niin ei niin paljon pitäisi pölistä. Sitten tuo laseri nyt tuosta. Joo. Niin pistetään tämä tänne asemmiin. Tuohon. No niin, eli tähän pitää manuaalisti säätää korkeus. Tämä on tämmönen alumiinilieriö. Sitten tätä avataan 4 rullaa. Ja nostetaan tätä laseripäätä vaan ja laitetaan rullaväliin. Tai tuo lieriöväliin kiristetään. Noin. Ensin voi kehystää tänne, että mistä kautta se leikkaa sen, että saattu suurin piirtein tuohon. No. Mitäs kyllä? Joo, pystytään vaan menemään, katsotaan mitä sitä tuntuu. Musta aina ensin pitää laittaa lasit päähän, niin ei mene silmään. Mennään jo ekalla leikkulla läpi tuossa nyt, kun on sen verran hiljaa, mutta se ei aina ihan tasalaatuista tuo puu, niin mukavampi, että se on varmasti poikki. Haisee kyllä pahalle, että pitäisi tehdä poissa ilman puhallista. Muutamasta kahdesta vähän aistuu. Mennään katsomaan, miten se istuu. Jees, tämmönen. Joo, sinänsä näille niin siisti on tuo leikkaus sielläkin. Tässä on pari kohtaa, niin kuin tuossa on ollut joku kovempi, ei ole mennyt ja tuossakin oksa vähän ahistanut, mutta kyllä se niinku muuten ihan siistiä ja läkkeä tekee. Muuten ihan jees, tuomme jotenkin vaan oletin, että se on keskellä, mutta eihän se ihan keskellä ollut. Katsotaan tuonne alapuolelle.
alapuolelle, miten se tänne menisi. Tuo pitäisi olla vähän isompi tuo nurkka, se ottaa tuohon putken kiinni, niin ei nouse tämä reikä niin kuin kohallensa. Tuolla osuu ihan ok. Tuo reijä siirtynyt ainakin ja tekevän nuo mittarit sun muut ja kokeilla tuohon, miten se istuu. Siihen ne aika nätisti. Nätisti meni. No vähän niinku kaukana tuo, kun se on noin alhaalla. Tää vähän niinku kurkottaa. Mutta kyllähän tästä niinku näkee nuo ihan kohtuu hyvin. No ehkä jossa missä se olisi tässä jossa. Tuohon tosissaan sopi sitten tuohon vaikka noita pari niinku merkkivalloa. Se on kyllä niinku jännite ja nämä näkyy täällä ja tuo jos laittaa öljynpaine, mutta jos pitää nyt asiat yksinkertaisena ainakin tälle aluksi, niin laittaisi tuohon öljynpaine ja laturin merkkivalon. Sitten tuo siirtyy, sinällään se on hyvä, kun tämä siirtyy varmaan johonkin tuohon, niin tähän jäpi niinku ylälaittaa niinku vaikka näppäimiä tai muita. Tämä on tuon valopaneelin virtapoksi. Se tulee USB-joholla tämä valopaneeli tähän. Sitten tuohon päähän tulee plussa ja miinus akulta tai relleeltä. Ja sitten tuossa on nuo numeroidut niin 1-6, niin aina kun nappia painat tuolla, niin saat sen joko jäämään päälle tai sitten antaa niin pitkä kuin nappia painaa, niin tuosta sitten niin virtaa. Tätä ei jonnekin tuonne alas ruuvata kanssa. Tuossa on ihan hyvä idea, että saat tavallaan niin 6 laitetta tuolla boksilla annettu virran, ei tarvitse kaikille niin kuin erikseen tuoda virtaa tai releboksi hommata. Tämä ei ollut loppukessa piltemässä hirmu kallistua. Kyllä se on niin 10 amperia per lähtö ja 35 maksimi yhteensä. Tässä ollaan etelän lomalla. Aurinko paistaa, mutta ei sitä malta olla vähän konetta suunnittelematta. Sähköjä suunnittelin. Tein kuvakaavion tuosta vähän karkkeasti ja kävin ostelemassa jo vähän nappuloita. Pienvirtakytkintä ja ehkujen sulake ja piäsulake. Tämmösiä 60 amperia ja yksi rele 70 amperinen. Sitten sulaketa ostin sulakepohjia, tässä vähän erilaisia. Tuossa nämä osa on niin kun ykkösasennolla saapu jatkuva virta, niin ne menee tämän kautta sinä yhtenä syöttö. Ja sitten tämän Bildeman kontrolliboksin kautta, kun kaikille kuuville oma syöttö, niin siinä on sitten tämmöinen eri mallinen pohja, niin noilla nyt varmaan aika pitkälle jo pääsis tai pääsee. Tätä vielä käydä vähän tarkemmin läpi tuossa sitten koneen vieressä, mutta vähän semmoista mitä komponenttia tarvii ottaa. Ja siinä on pääsulake. Pääsulake, siitä menee päärellelle syöttö. Ja virtaovaimelle. Ja sitten virtaovaimen ykkösasento herättää tuon. Ja siitä jaetaan sitten eteenpäin tämmönen niinku nämä syöttöpumput ja valot ja mittarit ja tämmöiset. Sitten on toinen iso sulake ja hehkurele. Kakkosasennolta annetaan hehkulle sitä kautta virta ja tuon kolmaselle on tuolle flektille oma piiri. Ja muuten tässä ei vielä ole hirveästi näihin valoihin eikä muihin tässä otettu kannattaa, että ne pitää suunnitella. Mutta tämä on semmoinen lähinnä, että kone käynnistyy ja pyörin. Siinäkin on jo 27 eri komponentti, vaikka on diesel-laite. Yksi sähköjohto meni diesel-syöttöpumpulle, että se pyörii. Aika monimutkainen siihen.
Ja sitten ostin tuohon puhaltimelle tämmöisen yllesmallin tota kytkimen, missä on nuo esivastukset, kahattaa sapiko sen joutran puhaltimen sillä toimimaan. Mutta tämmöinen pikkuinen loma tota päivitys. Joo, sen verran tuossa selvittelin tästä puhaltimen kytkimestä. Tässä ei tullut mitään mukana. Täällä on merkinnät B, C ja M. Joten pitäisi olla kolmen nopeuksena, niin tota, löysin netistä sitten järkkenkevät ohjeet. Eli tuo B on batteri, tuohon piirsinkki. Eli sinne tulee niin kuin sulakkeelta virta. Ja M on moottori, eli menee moottorin plussaan. Ja sitten toinen puoli moottorista vaan maihin. Ja tuo C on sitten niin kuin ilmeisesti kompura, eli jos on ilmastointi esimerkiksi käytössä, niin se antaa niin kuin joka asennolla sille käskyn, että nyt syty päälle. Ja tämä on tosissaan kolme asentoa, niin kuin tässä on kaksi esivastusta, eli nolla-asennossa ei mene tietysti virttää ollenkaan. Ykkösasennossa menee toisen vastuksen kautta, kakkosessa toisen ja kolmonen sitten täys on se, ei mene vastuksen kautta ollenkaan, niin puhalin pyörii täyvät silloin.